siihen sitä. Ensin vetelen ympärissä sen tuosta puikolla. Ensin ympärissä vetelen isolla puikolla sen tuota tästä ja sitten tuota ruvetaan ne vahvikkeet siihen laittaa. Katsotaan, kerkinkö tänään laittaa nuo vahvikkeet vai vasta huomioon. Turataan taas. Everybody turataan. Everybody turaa. Hienoa uraa. Eihän se voi pitää siitä vaan tuota uraan. Ihan paksulla puikolla. Pannapas ihan paksu. Paksu puikko se pitää. Ihan paksulla. Turaan. Jaha. Tuo pipo on kyllä vähän liikkoon. Sisällä ei. Piemä ne kiinni. Paksulla vähän virittää. No perkele. Polttamaan reikki. Missä se on nyt se kuonamas? Vanha kusaari. Turataan taas. Kyllä se siihen jääpi. No.
Näinhän se etenee. Ne kääntelen sitä ja hitsosen ympäriinsä. Umpeen nuo tuon viilot ja tuota sitten ruppeen ne kiinni tuota vahvikkeet laitin. Kakkasen pois tässä ei valtavaa ihme ottama. Muuten, jos nyt muutenkaan on nämä minun hommat valtavia ihmeitä, niin ei nyt ainakaan. Oi. Tuosta tulisi nyt tuo vahvike palaa tähän. Tuolla tavalla. Pitää vähän hiio tuota vielä ja panee sitten tuohon sen vahvike palaa. Noin. Tuosta vähän sen ja... Joo. Joopa joo, siitähän se. Sehän siitä. Siitä tulisi nyt se vahvike palaas. Palaa taivasta palaamaan. Tämä taivas! Tämä maa! Hakkisouvarin jälkeen jää. Tietysti tunnus kääntää vielä. Päästä panen kiinni, sitten käännän sen
että saat niinku tuosta vettä tuon kunnolla tuon. Näin, se, näin minä tiedän, että se myöten. Näin se on. Aika hyvin jep tuohon pikkuinen jepi varaa, että sopi puikolla siitä työnnelle. Tuolla tavalla. Nuhi. Nyt minä panesin tuosta päästä vähän sen kiinni. Päissen panesin kiinni, perke. Päissen panen kiinni. Pala taivas, tämä vaan. Hakki souvarin jalat hitsaa. Vähän tuosta kiinni. No. Perkele. Sukupolvelta toiselle. Jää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 
tämän kulman ja sitten noista päästä lopuksi. Näin. Se myöten. Tämä taivas, tämä maa. Pakki souvari jalat hitsaa. Kun jäisin nuin siihen, niin silloin olisi hyvä työnnellä siinä vannava siihen. Tämä taivas, tämä maa. Hakkisouvarin jalat hitsaa. Joo. Olisikohan sitä? Ei sitä kyllä suoraankin. Vähän koppauttanut perkele se semmosen vasana. Vähän keske. Isouvarin jalat hitsaa. Ahaha. No, vietän se nyt siitä. Tuo rakkuun pysyn päälle. No. Tämä taivas, tämä maa, kaikki souvarin jalat hitsaa. Joo. No.
tämä maa. Hokkisouvari ja pizzaa. Joo. No. Tavaamaa. Takki souvari ja laat hitsaa. Jee. Oh jee. Tulehan nyt tän. Meillä jo sulla perkele tuo helvetti. Ekstaasissa hitsi, että mä en oo sulla jo uikon pii. No. Tämä taivas, tämä maa, kiso on varjalla.
Haloo. Kenttä tänne. Mä takaa puolelle, takaa pian tästä hitsata. Muus. Tämä maa, iso verijala. Hitsaa. Synnyn lahjaksi saatu on soita ja seiväskanki. Sukupolvelta toinen. Perkele. Tämä hakki souvarin jalka. Sukupolvelta toiselle jää. Eikä vertaista muualla lii. Tittada hiljaa. Joku palaita. Sukupolvelta toinen. Mä sinne käännettävä se. Oiva patteessa tuos, niin tuota toisin. Sukupolvelta toinen. Nyt hyvä ihminen. Mitäs noin? Noin kun pysyisit sei. Hengittämättä hiljaa kohta palla. Lyyssi tässä kun lyyssi vähän turhan lähellä. Kuumia rautoja, kuumat aallot tulevat ja tappavat kirvenä kaikki. Kaiken tieltänne. Rakko on siihenkin, mutta eihän se. Eihän se mitään. Sukupolvelta toinen. Hakkisouvarin jalka. Sukupolvelta toiselle jää. Thank you.
Tämä taivas, tämä maa. Sukupolvelta toiselle. Synny lahjaksi saatu on hakkisouvarin jalka. Tituudenuutiot. Herkele. Hakkisouvarin jäljellä. Sukupuolielime. No. Hakkisouvari. Sukupuoli. Sukupolvelta. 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 Tässä vielä tuosta piästä. Sukupolvelta. Kierrättää 2 viikkoa sitä nyt. Sukupolvelta. No.
sukupolvelta. Olokkaan nyt. Nyt vielä tähän kylykkiin semmoset pienet laput. Sittenhän se laitaisi olla sii. Sukupolvelta. Sukupolvelta. Sukupolvelta tuli. Sukupolvelta tuli. Tuota pitää vähän entrata tuota lappua, mutta nyt siinä on sovitettu molempiin, niin tuota vielä tähän sivuille nuo vahvikelaput. Tän ennen tänä iltana niitä hitsoa, vaan minä laittelen ne huomenna. Tän popcornia paistelemaan nyt ja perjantai-iltoon viettämään rauhassa. Kuitenkin kyllä se nyt on siinä vahvisteltu ja hitsas on täyttä paskoa. Kyllä se sinne remonttivälin pyssy. Ja huomenna tuosta kuormaamestakin löytyi hitsattavuun, niin niitä vielä katella huomenna. Nämä jätän nyt tähän ja huomenna palloon tähän lauantai-päivänä. Saat katella omia hommia. Omia hommia katella tässä. Hommoa katella. Viieti ajan tuonne pihamuolle. Näytille. Hehehehe. Yeah.